Opiskelijatarinat jatkuvat ja ollaan saatu langoille Markus. Ja tilannehan oli se, että meidän piti tämä hoitaa toimistossa, toimiston kautta, mutta maailmantilanne muuttuu ja maatilalla tilanteet muuttuu. Eli ole hyvä Markus, kerro itsestäsi. Hyvää päivää ja mukava kun katsot videota, niin tämä video on tarkoitettu just sulle. Eli mä oon Mikkolan Markus ja Oulusta Yliin kaupungin osasta ja maidon tuottaja ja meillä on lypsylehmiä ja sitten sattuu kiinnostamaan yleensäkin lähtee näihin opiskeluihin mukaan, että saa uutta tietoa ja se tiedon nälkä on aina suuri, niin ihan tämmöisillä ajatuksilla lähdetään liikkeelle. Joo. Eli sä oot koulutuksen just lähtenyt siitä syystä, että sitä tarvitsee sitä osaamista. Kaiken aikaa maatilalla mennään asioissa eteenpäin ja niin edelleen. Kyllä. Tämä meidän ala on kuitenkin kovassa murroksessa ja menossa koko ajan eteenpäin. Niin meidän täytyy vaan yrittää pysyä kelekassa mukana. Ja kun maailma muuttuu ja politiikka muuttuu, maatalouspolitiikka, tukipolitiikka, sitten maailma, turvallisuuspuoli, ne mietityttää sitten tämä omavaraisuus ruoantuotannossa, niin mietityttää, niin kyllä se, mä luotan siihen, että sillä uusimmalla tievolla, mitä on tarjolla, niin sillä mennään niin kuin eteenpäin, että saadaan todennäköisesti kuitenkin hyviä ajatuksia siihen yrittämiseen ja maatilan pyöritykseen, kun tietää se tietynlainen tiedon nälkä, että siinä tulee mukavia kohtaamisia sitten ja uusia tuttavuuksia niin kuin viljelijäkollegoista ja sitten kouluttajat on ammattitaitoisia teille. Ja sitten ne on todella joustavia, että ne niin kuin ymmärtää sen maatilan, että se arki on sitä, se on aika hektistäkin välisiä. Ne tilanteet elää ja ne tilanteet muuttuu. Ja sitten tämä kouluttajilta yleensäkin, niin ne on hyvin maanläheisiä. Ne on itse monesti niin kuin alan miehiä ollut tai niistä vähintään sitten jossakin vaiheessa tullut. Työpitottaa niitä. Opiskelijakin varmaan kouluttajakin saa paljon myös teiltä. No sitten sä oot opiskellut meillä niin kuin pitkään, eli sä oot ollut monessa koulutuksessa mukana ja sulla on ollut se hyvin vahva se lähiopetustausta. Eli sä oot ollut lähiopetuksessa ja teidän alueella siellä on ollut näitä ryhmäkohtaisia juttuja ja nyt sitten sä ootkin verkkokoulutuksessa. Miten sä oot tämän kokenut, tämän verkkokoulutuksen? Että opiskellaan verkossa. Joo, tietysti siinä on se joustavuusnäkökulma, että kun opiskellaan verkossa, niin se ei ole niin päivälleen välttämättä. Totta kai ne tietyt koulutuspäivät on silloin, kun on sovittu, mutta esimerkiksi ne henkilökohtaiset tehtävät, niin ne pystyy tekemään joustavasti. Ainut siinä, että verrattuna siihen lähiopetukseen, niin totta kai se ihmisen kohtaaminen kasvotusten, niin eihän sitä voita mikään, mutta sitten taas toisaalta, niin he onnistuu, tämä koulutushomma onnistuu näin etänä monesti melko paljon joustavammin. Että se 2,5 tunnin webinaari on tavallaan kerran kuukaudessa helpompi järjestää, kuin se, että lähtee lähipäivälle, että mitä kaikkia järjestelyitä se lähipäivä sit siellä maatilalla tuo tavallaan siihen teidän omaan arkeen. Kyllä, ja sitten mulla on semmoinen tyyli tavallaan nyt ollut, että joka on osoittautunut hyväksi, että mä menen mun siskon tykö silloin, kun meillä on koulutuspäivä tai koululäksypäivä, niin se toimii todella hyvin, että ne ei ole pyöri ne työasiat siinä maatilalla. Et monesti tahtoo olla, että siinä maatilalla kun on ja siinä istahat Teamsiin, niin sieltä kuitenkin tulee niitä sivujuonteita, että pystytkö Markus tulleen käymään kattoon, pystytkö tulleen kaveriksi, mitä olet mieltä, tehdäänkö tämä näin tai näin tai näin. Niin nyt kun mä ajan 10 minuuttia autolla, niin mä pääsen ihan siihen omaan niin
omaan muottiin sitten siinä opiskelussa. Että niin, että pystyt keskittyä tavallaan siihen kyllä tekemiseen, että nyt mä oon opiskelijan muotilla. Joo, tavallaan. Täysin niin pystyy tekemään tavallaan paineettomasti sitä opiskelua, että ei tarvitse sitten miettiä sitä, no kylläpä tuossakin olisi tuo homma, että olisipa mukava katsoa touhua pois. Joo, just. No nyt kun sä pitkään oot ollut, niin tietysti niitä hyötynäkökulmia näin oppilaitoksen edustajana haluaisi kysellä, eli minkälaisia hyötyjä sä oot sinne käytäntöön saanut koulutuksista vuosien saatossa? No hyvin pitkälle tavallaan sitä niin kuin talouspuolta, että se on sitten kehittynyt sitä kautta, kun asioihin pääsee syvemmin kiinni. Ja totta kai tieto lisää aina tuska, että kun opit lukemaan verotusta ja opit niin kuin lukemaan taloutta ja sitten tuotannon lukuja, niin kun kiinnittää sitten huomiota, niin ne pikkuhiljaa, kun itse vaan niin kuin ääneen ajattelee, että nämä menee eteenpäin ja uskoo siihen tekemiseen, niin ne vaan vuosivuodelta niin jotenkin itsestä on vaan menneet niin kuin oikeaan suuntaan monet asiat. Ja niihin saa sitten sitä syvempää tietoa koulutuksissa. Ja ymmärtää, niin kuin, että jos on joku luku 10, niin mitä sen luvun takana on, että mistä se koostuu. Se on tärkeää ja sen takia on tärkeää, että on tuommoiset peturit siellä, että ne niin kuin puhuu niin kuin pikkulapselle. Pääsee kartalle. Rautalankamallilla. Joo, kyllä. Eli tavallaan se, että se numeroiden lukutaito on yksi semmoinen, mitä sä nostat sieltä ja ymmärtämme, että mistä johtuu mitäkin, jos tämmöisiä lukuja tulee, niin mitä se tarkoittaa ja niin edelleen. Kyllä, koska tämä nykyinen maatalousyrittäminen, niin se on todellakin erikoisosaamista ja se on yksi haastavimmista yritysmalleista, mitä on keksitty, niin siinä pitää olla niin moni taituri, että siellä on väkisinkin, vaikka kui haluaa tietää aina asioita, niin siellä on niitä heikkoja kohtia aina, että mistä ei ole kovin hyvin kartalla. Ja näihin sitten saa tavallaan tukia sitten opiskelujen kautta, kun vaan jaksaa raahautua siihen opiskeluun mukaan ja lähtee hyvällä motivaatiolla ja sitä kautta kehittää itseä. Joo. Mun pitäisi kysyä, Markus, oletko sä käyttänyt kuinka sitten, kun pystyy webinaarin lisäksi varata niitä henkilökohtaisia aikoja kouluttajilta, niin oletko sä käyttänyt niitä, että oman tilan lukuja katsotaan ja muut? Joo, kyllä mä oon yleensä ottanut ohjausajat opettajilta, koska mä ihmistyyppinä on semmoinen, että mä tarvin siihen henkistä tukia ehdottomasti ja se on osoittautunut hyvin ja se on kuitenkin sitten se henkilöityy tavallaan se ne luvut siinä, kun käydään opettajien kanssa läpi ja sit saa sitä taustatukia siihen tekemiseen. Joo, just. No sitten, kelle sä suosittelisit? Kenen sun mielestä pitäisi lähteä kouluun? No just sulle, joka katsoo tätä videota, niin ehdottomasti, että jos sulla on joku syy katsoa tätä videota, niin sulla ihan selvästi vähän polttelisi maahan. Eli kyllä semmoinen, sanotaan, että motivoitunut maatalousyrittäjä, maidontuottaja, lihantuottaja tai kasvi oli lammas, en mä tiedä, ihan sanotaanko tahalla toimijat, niin se myös haastaa nykypäivänä sitten meidän neuvontaorganisaatiota, kun viljelijän niin tavallaan tietotaito kasvaa, niin se myös lyö kaasua noihin neuvojen, että ne joutuu sitten hakemaan itse ammattitaitoa lisää, että ne pysyy pikkusen niin tuoreemmalla tievolla. Joo, mä oon itse ajatellut sillä lailla, että opiskelijat, jotka meille hakeutuu, niin ne on semmoisia opiskelijoita, jotka haluaa katsoa vähän myös tulevaisuuteen. Miten allekirjoitatko itse sitä? No joo, kyllä monestikin niin se syy on siihen, että katsotaan eteenpäin, koska ei siellä peräpeilissä monesti tapahdu mitään, vaikka sitä niin kuin jälkeenpäin hoksaa, että siellä, sillehän saa sitä nyt tuokin asia touhuta vaan. Mutta sitten turhaan mä rehtiin, että niitäkään asioita. Koska et nää pysty siihen vaikuttamaan, että niin kuin oppirahat pitää itse maksaa ja tehdä ne virheet, että se, eikä se aina tarkoita virheitä, mutta se, että eteenpäin on menevän mieli kuitenkin, että hajeta tietoa. Joo, niinpä. Nyt sitten kun tässä ruvetaan haastattelua päättämään, niin se, että tätä videota nyt ne, ketkä katsoo, niitä varmaan kiinnostaa, miksi sä olet siellä
traktorin kopissa tällä hetkellä? Pystytkö sä yhtään avaamaan? No mä mielellään avaisin, mutta mä en oikeastaan sitä voi avata sen tarkemmin. Siinä tuli pikku semmoinen ylläripylläri tuli maakunnasta, että mun piti ennättää sinne avuksi. Niin semmoinen pikku vänkäri homma oli siinä, että se oli mentävä. Joo, mentävä mutta kaveri. Siitä syystä työn touhussa, kun ollaan, niin sitten hoidetaan haastattelukin tämä malli. No joo, tämä käy oikein somasti näin, että tämä on sitä elämää, että ei siinä ole. Okei, selkeä homma. Onko Markus, sulla jotain vielä, mitä sä olet katselijoille ja kuulijoille sanoa? Oliko sulla itsellä mieleen? Mä en huomannut kysyä. No itse asiassa mä niin kuin monesti ajattelen sitä ajankäytön hallintaa, että mikä olisi mun ajankäyttö, että eihän mä oikeasti joutaisi tuonne kuuntelemaan mitään liirunlaarumia, mutta kyllä se kuitenkin, jos vain vähänkään virtaa on lähteä mukaan, että kyllä se piristää. Sitten kun se on joku tietty aihe, niin sitä motivoi yllättävän paljon, että meillä oli sitä ajankäytöhallintaa oli esimerkiksi siinä ja itsensä johtamista, niin silloin kun ne on tuoreellaan tievossa ne asiat, niin kyllä ne niin kuin pistää miettimään sitä arjessa tekemään sitä asiaa, että kyllä vain, jos vain vähänkään on mahdollista lähteä, niin kyllä ne, jos minä saan käytyä sen koulun loppu, niin sen saa kaikki, että se, siitä se ei jää, että se on siitä kiinni, vaan että uskaltaa lähteä mukaan ja kertoo vähän itsestä ja ottaa uutta tietoa. Just, okei. Okay. Mulla ei muuta tässä kohdassa. Kiitos Markus kovastikin. Ja toivotaan, että tästä saadaan väkeä innostumaan kuuntelemaan myös Markus sun tarina. Iso kiitos. Kiitoksia. Ei muuta kuin opiskelun mukaan ehdottomasti. Kiva. Kiitti. Kiitos.